moi kaikille, se on Juttu Yhde täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tällä kertaa tehdään video sille, että Suomen top 5 YouTubettaja, mitä on mun lemparit, mä niin sanon viidestä ykköseen. Aloitetaan viidestä nytten. 5. Rodipack. Joo. Rodipack on ihan ok, vaikka mä en sille hyvin seuraa. Ei sille niin aktiivisesti. Mun mä en voi kerkeä seuraamaan, niin kun mulla on omia videoita, niin mennä seuraamaan. 4 on Miklu, Roni veli. Okei, Miklukin on paras tubettaja, jonka mä tiedän. En mä sitäkään niin aktiivisesti seuraile, mutta kun sille viikonloppuisin välillä mä seuraan häntä, niin kuin Roninkin mä seuraan viikonloppuisin häntä. Sara Karoliina tietty on kans hyvä tubettaja. Tai on kolmas. Juu. Tubettaja. Sara Karoliina, siitä on joku. Se on vaan hyvä tubettaja, vaikka mä en niin seuraa aktiivisesti kanssa. Mä meinasin tehdä tän videon sessiä tikulla, mut en mä löytänyt sitä. Enää mä en tajun mihin mä olen laittanut sen. No en mennä kakkoseen. Sleikkari. Sleikkari kans hyvä tubettaja, kun se on tehnyt joskus Minecraftin. Selvittyjät. Season 1 ja 2. Mä olen 2 melkein nähnyt jo. Ja 1 oli ihan jees. Enää 1. Sallalaittonen on hyvä tubettaja kans. Kun mä välin seurailen häntäkin. En mä nyt välillä seurailen häntä, mut sinne ok topettajat oli. Joo, mä teen seuraavan top 5. Suomen top 5. Artistista. En mä osaa puhua, mut joo. Tää video oli alalle tässä. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Moikka!